Kävin kalassa ihan marketissa vaan, mutta sain oikeesti näin tuoretta kalaa. Ja oli muuten näppärää laittaa ruuaksi. Kävi nimittäin näin nopeesti. Tai sitten oikein kovassa nälässään se kävis vaikka näin pikaisesti. Entäs sit se maku? Oli siis näin hyvä. Mut se olikin sellaisesta perhefirmasta, joka on osannut tehdä hyvää kalaa jo näin pitkään. Ja niitten kala maistuu sitten näin varmasti aina yhtä hyvältä. Oikeesti. Kalaneuvos. Aina yhtä hyvää.